eteenpäin kierteisenä. Näin Pittasella ei ollut vaikeuksia ehtiä kakkoselle. Iivarinen lyömässä. Ja lyö tuonne Mattilan eteen. Vaihto ei kuitenkaan ole tekeillä. Tulossa toinen lyönti ja nyt vaihdetaan. Siinä Taipalus sitten pyrki hakemaan tuon pallon. Tässä tulee nyt sekava tilanne. Pertti Virtanen, mitä tapahtuu? Täältä kentältä katsottuna tapahtuma oli semmoinen, että minä poltin hänet jo. Minä olen hänet polttanut jo. Estäminen, estäminen. Matti pois, palot, estäminen. Niin tuossahan se Pertti kuultiin, estäminen. Joo, Iivari, sen näpy jäi vähän lyhyeksi ja hän meni estämään, ettei lukkari päässyt siihen palloon kiinni ja siitä tapettiin Iivarinen. Aivan selvästi Iivarinen siinä kyllä juoksee Taipaluksen eteen. Käräjät jatkuvat siellä edelleen. Nyt näyttää siltä, että siellä myöskin Harri Pitkänen joutuu tulemaan kolmospesältä pois. Niin, tuomari katsoo semmoisen homman, että Taipalus olisi saanut pallon kiinni tuosta näpystä ja sen takia hän olisi voinut tappaa tuon Pitkäsen kolmoselle. Sen takia myös hänet poltettiin. Niin, eli seurauksena oli nyt sitten kaksi paloa kerralla. Kyllä.